Minä katsoin, että sopiva paikka, niin minä ilmoitin Antille, ja Antti sitten katsoi, että se puotti näin, ja ne lähti sitten, niillä oli varjo mukana, ne veti varjon tuolta auki, ja ne katsoivat, ja jos minä muistan, että yksi mies meni selvästi, että sille ei varjo ollut, niin se on niin kylmä se paikka, pommi, avona ne pommi, luukku periaatteessa, luukku oli kiinni, se kun se ilman virtaa, niin kun hän oli kohmeessa, niin ukon hyppäsi sinne, niin yksi meni, ettei varjoa ollut, niin se meni näin, että puut lakasivat ja lumet putosivat pois ja se meni mustaksi ja alueet meni. Yksi tapaus oli, että lennettiin sen suon yli, mistä niin piestä piti hypätä määrätyllä korkeudella. Ja sitten toinen hyppäsi siitä hyvin, mutta toinen ei hyvänkään. Ja en minä osannut venäjäksi, mutta näytin vaan, että siitä hypätä se hyppäsi, mutta ei sitten se lähtenyt toinen. Se piti sitten, se meni niin kuin puoleen väliin silmistä ja hypäsi. Kyllä mä niin takaisinpäin, se piti sitten puottaa siitä sinne. Ne oli puettu Venäjän univormaan. Toinen oli purettu sotilasunivormaan ja toinen oli sitten tuon GPO-miehiin. Se sanoi se ohjaaja, se on syystä, jos ei se muuttele, hän ei ammu se siihen. Mies, että hän rupeaa ampumaan perkiä, että laukasin sen sieltä, se lähti. Sitten sieltä oli aika, olisi puolitoista viikkoa ja toista viikkoa. Se tuli sitten, se tuli kävelemään Suomeen takaisin. Se oli poskipäivä musta vielä siinä. Venäläiset saivat jo varhaisessa vaiheessa tietoa vakojakoulun olemassaolosta. Varsinaisen läpimurron venäläistiedustelu sai maaliskuussa 1942, kun NKVD:n Karjalan rintaman erikoisosasto onnistui soluttamaan oman agenttinsa osastoraskiin. Venäläislähteiden mukaan Stepan Gumenjuk lähetettiin Suomeen vuonna 1942 tehtävänään soluttautua raskiin. Venäläisten mukaan hän toimi suomalaistiedustelussa sodan loppuun saakka ja palasi muiden sotavankien mukana Neuvostoliittoon vuonna 1945. Koulun toiminnan Petroskoissa teki tukalaksi vihollisen hyvät mahdollisuudet vakoilla sitä ja huonot mahdollisuudet salaisiin maastoharjoituksiin. Koulun siirtopäätös tehtiin, kun suomalaiset sieppasivat venäläisten radiosanoman, jonka mukaan vihollisen erikoisjoukot suunnittelivat iskua suoraan koululle. Suomalaisten tehokas radiotiedusteluosasto siirrettiin Sotjärvelle Aunukseen ja muu koulu kesään 1943 mennessä. Mutta pianhan ne tiesi siellä Sotjärvellä ja Säämäjärvellä sillä alulla, mikä sakki siinä on. Me kun käytiin tuon Karesuon kanssa Hyrsylän mutkassa kerran ihan vaan tuo ajaviitte retkellä. Käytiin vähän katastamassa paikkoon, en tiesi mistä me ollaan ja minkälainen porukka meillä on. Siis ne Yhdysvallan mutkan asukkaat, eihän näkään mitään enkeleitä ollut siinä meidän kannalta. Löydettiin sitten Sotjärveltä uusi paikka ja siellä oltiin kahdessa kylässä, sekä Kyrjälän kylässä että Joenkylässä. Joenkylässä oli radistit ja niin kuin talouspuoli. Ja sitten Kyrjälässä oli esikunta ja me toimistolotat ja toimistohenkilöstö. Sitten ne saivat pelanneet meidän radioaseman tämän Lagerkrantzin ääden, niin aseman niin sieltä Sotjärveltä. Niin sitten niitä kävi kaksi porukkaa. Ensin kävi yksi porukka heimosoturipaperein. Ne oli mukaan menossa lomalle Kolatselkään, kun siellä oli kylä vielä elävä kylä, lomille. Söivät meillä siinä ja samalla joivat. Niillä oli heimopataljonan paperit. Joo. Sehän meni täydestä. Kannaksen taisteluiden aikana osasto toimi Savitaipaleelta Kannakselle kiinteässä yhteistyössä joukko-osastojen kanssa. Rintamaan takaiseen toimintaan lähetettiin 4-5 osaston kouluttamaa agenttiparia, jotka toimivat kesän 1944 suurhyökkäyksen aikana vihollisen selustassa Kannaksella. Miesten kohtalo on jäänyt epäselväksi. Mikä sitten jäi hieman yli 2 vuotta kestäneen operaation hyödyksi? Mulla on se käsitys, että se onnistui huonosti. Ei ne, kun ne pääsi omaan maahansa, niin ne olivat tyytyväisiä ja menivät ilmoittautumaan. Saatettiin lähettää Siperiaan rangaistukseksi siitä, että he on antautuneet vangiksi.
mutta ei sieltä näiden lähetettyjen miesten mukana juuri tietoja tullut. Joko vankitiedot taikka radiolla kaapatut tiedot, niin oli tärkeimmät. Sitten kolmanneksi vasta tulisi nämä kaukopartiotiedot. Koko operaation hyöty jäi laihaksi. Useimmat rintaman taakse pudotetut jäivät kiinni tai antautuivat. Majuri Raskin mukaan rintaman taakse lähetettiin yhteensä 80 vangeista koulutettua agenttia. NKVD:n Karjalan rintaman vastavakoilu on ilmoittanut kaikkiaan 130 suomalaistiedustelijan jääneen kiinni. Eräs osaston Raskin tiedustelija lähetti rintaman takaa toisarvoisia radioviestejä. Suomalaiset arvasivat tiedustelijan jääneen kiinni. Arvaus vahvistui, kun eräs vangiksi jäänyt venäläinen kertoi samaisen kaverin pilkkovan puita NKVD:n toimistolla. Tiedustelun tekniikkakin oli heillä, mutta se, miten he pystyvät salaamaan toimintansa, niin se on. Ja onhan se selvä, että kun kaveri joutuu siellä kiinni, ja kun kyse on tästä näin, niin kyllähän se puhuu, vahvempikin kaveri puhuu. Ei semmoisia 007 ole olemassa, joka ei puhu, kun se tilanne tulee.